Nyt on Mattian lauluesitys. Lauletaan. Okei. Ambulanssi sanoo, että Piipapuu. piipapuu ja piipapuu. Ambulanssi sanoo, että Piipapuu. koko päivän pyörät ne pyörii Opa. ympäri ja ympäri. Pyörät ne pyörii. Tässä. Ja sä voit tanssikin, mutta lauletaan samalla. Pyörät ne pyörii Opa. koko päivän. Ja sitten tanssikohtaus. Tulee tanssikohtaus. Tässä. Oi. Oi. Ja tunneliin. Kuuleeko sieltä? Kokku! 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 No kokku! Ootas, mä annan sulle. Ota tää sinne, niin mä näen sut paremmin. Ota tää sinne tunneliin mukaan. Ota toi, ota itse. Mikäs se on? Appu. No se on taskulamppu. Sä voit mennä sillä sinne tunneliin. Äiti. Äiti. Tadaa! Tadaa! Hei, meillä ei lauluesitys kesken. Nyt kun sä olet tässä Spotlightissa, niin lauletaanko uudestaan? Okei. Pyörät ne pyörii Opa. ympäri ja ympäri. Hei, älä lähde kesken esityksen pois. Pyörät ne pyörii Opa. koko päivän. Ja ambulanssi sanoo, että Piipapuu. piipapuu ja piipapuu. Älä katso suoraan, se on tosi kirkas. Ambulanssi sanoo, että hei! No hieno. Näytätkö sä sitten vielä videon päätteeksi niin uuden piipa-auton, jonka isi antoi sulle tänään? Kuka siinä on? Pykki. No niin onkin. Laulappas joulupukista. Kuka siinä on? Äiti. Niin onkin. Ketäs muita siellä on? Siellä, kun on noin paljon kuvia. Ketä muita siellä on? Kenen kuvia siellä on? Kenen kuvia siellä on? Pykki. No se on pukki, se on joulupukki. No, laulut jäi vähän puolitiehen. Vilkutatko sä tänne videolle? Ciao ciao. Mattia. Sano tänne videolle moikka. Sano moikka.